Kohta se alkaa se jääkiekko. Vittu, että Laslo on kuumetta, on vittu tää allergia. Pahenehointi. Vittu, se alkaa se jääkiekot kuulostaa, että täytyy vissi lähteä nukkumaan kello 6 illalla. Saa nähdä. Ei tästä tänään oo tullu ryypiskelty. Ehkä 10 kaljaa. Sen enempää, mutta vittu pää on kuin Haminan kaupunki. Yhtä tyhjää vaan. Ei vaan. Ruttu tuli siihen. Ruttu käynyt altaassa. Se on märkkä. Mut kohta alkaa lätkät. 3 varttia sen äsken tuossa radiossa. Tullut ehkä. Mut joo. Jos tässä nyt vielä kitkee muutaman oluen, ei oo montaa enää jäljelläkään, niin sitten lähtee kiristelemaan silmäluomia. Näin. No, viskiäkin olisi tuon verran. Pitäisikö se tempasta? Vittu muuten äsken otin tästä. Vittu, tää on tiukkaa kamaa, kun ei siitä pääse mihinkään. Tää on miljoonat sovitan kamaa ainakin. Vittu. On myrkkä. Vedin äsken satana. Sitäkin. Suomi hakkaa voittaa jääkiekon Venäjän tänään. Mitähän veikkaa tähän? Mä sanon, että 4-2. Heitetään nyt olla vaikka 4-2 voittaa. Toivotaan näin, että se on finaalis sitten, en tiedä. Näin, jatketaan. Rutun kanssa tässä kuistellaan. Ilmaa kun morsian tuli se ukkonen perikele. Mut joo. Jääkiekkoa odotellessa jatkakaa tekin murmeet siellä ruudun toisessa. Menkää baariin kattomaan ja fiilistelemään. Metsä ja jääkiekko silleen dikka, mut on nää tämmönkin, se on kiva seurata. Nyt jos vaan löytää radiokanavan tosta puhelimesta, niin toisesta puhelimesta, niin kuunnellaan kyllä. Telkan ääreen lähti, saatana, on niin hieno keli, ollaan ulkona. Tänäihin kuviin Karjalaa! Karjalaa lisää vielä muutaman.